14 voittoa, 1 kakkonen, 4 kolmosia. Huikeaa. Tämähän on aivan kamalaan lentoon noussut. Mistä tällainen on peräisin, tällainen huippu? Luontoinen lahjakkuus. Koiralla. Koiralle omistajalla luontoinen lahjakkuus. Se on hieno voiton resepti. Lämpimät onnittelut Mansispesiaalin voittaja Sabina! Yes! Asi, paljon se aika oli? 2865. Melkein. Puhutaksä? Onko nämä kilpailut teille ilmoitettu, että kisat loppuun? Ei mennä. Ja tässä Reinhold Mansispesiaal tulokset. Lähdön Matti Manseli Jusut Safira, omistajat Päivi Vähäkoski ja Alette Sassi Mukanista 28-65. Onneksi olkoon. Toinen oli numero 3 Joe Paul, omistajat Kovanen Hyvinkäältä 29-21. Kolmas oli numero 4 F. Eagle, omistajat Sani Alkiranta Lappeenrannasta 29-49. Neljäs oli numero 2 Scott Smith, omistajat Monea Minna Turunen Fiinistä